No niin, morjesta vaan kaikille. Se on luukku 10. Eikä ole, se on luukku 11. Anteeksi, se on luukku 11. Meillä jäi Ellen luukku kokonaan välistä. Ja syy tähän kaikkeen, miksi Ellen luukkujen välistä, on se, että mulla oli tosi paljon koulujuttuja, enkä mä kerennyt kuvaamaan luukkua. Mutta nyt 11. päivä kuvataan sitten kahden luukun edestä. No ei vaan, kuvataan nyt luukku 11 ja 10 samaan. Elikkä mulla on täällä pandan tonttu mansikkasukkulaata. Ette kyllä näe nyt tätä hienoutta. Mutta tai tarkenna, mutta maistellaan. Maistellaan, testataan panda tonttu mansikkasukkulaata. Suklaa on tämmönen ihan perussuklaa, tämmönen noppeli, tämmönen pala, mikä on niissä enkelisuklaat ja muuta. Ja tää on tämmöistä pinkkiä sisällä. Maku on tämmönen tekomansikka. Ja en mä tiedä, enää pahoja on, mutta ei näissä kyllä mansikka maistu. Mä en tiedä, missä mansikka on. Enemmän syön pakastimesta viime kesän mansikat kuin tänne. Mutta joo, oli tällä videolla aihe, nimittäin tällä kertaa me puhutaan jälkipyykkiä luonnon roskaamisvideosta, joka löytyy tuolta alta asia luonnosta videoista. Ensimmäinen osa luontovideoista tai luontojaksoista löytyy sieltä tämmönen roskaamispätkä, jossa me käy keräämässä vähän roskia tienreunalta ja niitä vähän kateltiin, että miten paljon sitä roskaa sieltä löytyy. Tosiaan videossahan puhuin, että me roskataan tosi paljon ympäristöä täällä Suomessa, että ei ne ole aina ne ulkomaalaiset, ja että meidän tiet on tosi roskaisia joistakin paikkoista, ei tosin joka paikassa, mutta joistakin paikkoista. Ja jotkut sitten laittoi kommenttia, tai siihen video itse ei tullut kommenttia, mutta ihan muualta sitten tuli semmoista, että esimerkiksi Intiassa tulee ihan älyttävät määrät roskaa ja jätettä. Ja siis tottahan se on. Intiahan koko ajan kehittymässä. Intia on muutenkin niin kuin aika huonossa jamassa silleen, että se kehittyy koko ajan hirveätä kyytiä. Mutta Suomi on ihan eri asia. Suomi on niin kuin jo kehittynyt. Ei Suomessa pitäisi enää olla tämmöistä, minun mielestä. Mutta tosiaan, niin kun verrataan Suomea ja Intiaa esimerkiksi, tai jotakin muutakin tämmöistä kehittyvää maata, niin ne on niin eri tasolla. Se ihminen siellä, että ei niitä voi verrata edes toisissa, koska Intiassa ihmiset ei edes tiedä silleen niin kuin haittavaikutuksista, tai totta kai ne tietää, että esimerkiksi roskaaminen haisee ja muuta. Mutta siellä ei ole tilaa, koska ihmisiä on paljon, ja siellä ei ole nykyaikaista teknologiaa, millä tehdä kaikkea. Ja siellä on myös paljon tämmöisiä slummeja, mitä Suomessa ei ole, ja näillä slummeilla niin elää niin kuin ihan miljoonia ihmisiä. Mutta kyllä toi niin kuin ihmisten valinnoista on vähän kiinni toi teiden roskaaminen. Kyllä mä myös jätehuolto ei toimi. Ja sekin minun mielestä Suomessa kyllä pitäisi ruveta toimimaan. Joka paikassa ei kyllä toimi eikä toteudu, mutta niin kuin isommissa kaupungeissa se varmaankin on niin kuin jo vähän parempi. Mutta toi teiden roskaaminen ihan meistä itsestä kiinni. Sitä ei niin kuin tule joka tapauksessa. Sitä ei tule automaattisesti sinne. Toisin kuin se, että sitä roskaa vaikka ruoanlaatossa tulee. Mutta se on eri se, että jos ne ruoanlaaton jauhelihapaketit löytyy tuolta tieltä, niin se on niin minusta jo eri asia kuin mitä ne löytyy tällä talon sisällä tuolta roskiksesta. Tai itse roskaista omaa talloosi. Mutta sellaista. Mutta luontojakso olisi tosiaan tulossa tulevaisuudessakin vielä lisää. Eli luontojakso 2 on kuvattu, se asian luonnosta kakkososa on kuvattu. Mä en ole vielä editoinut sitä, koska mulla on hirveästi muutakin editoitavaa tuossa. Ja mä haluaisin kuvaa vähän uusia pätkiä, mutta kunhan tulee vähän jäätä, niin mä varmaan käyn tuolla kuvailemassa sitten järville ja koskille ja muuta. Että niitä kyllä on tulossa, niitä luontopätkiä. Monet on nyt pyytänyt hirveästi, kerro meille luonnosta ja tee luonnosta videota, niin totta kai mä haluan tehdä niitä silloin. Ja muutenkin minusta itsestä on hirveän hauska tuoda semmoista luontoa esille, koska se on periaatteessa niin kuin minun ehkä tuleva ammatti, tai onkin tuleva ammatti. Ja toinen juttu, niin se, että ihmiset sais minun videosta irti jotakin, mitä välttämättä kaikki ei saa, niin se olisi hienoa, että joku niin kuin näkisi siinä, että tästä on mulle hyötyä ja tää on hauskaa katsoa ja näin. Ja mä tykkään tehdä näitä, niin mikä ettei. Ja seuraavista luukkuista voisin vielä sen verran paljastaa, kun monet on kysynyt multa hirveästi,
missä on kaikki perhosidonta jutut ja kaikki, niin siellä ehkä saattaa olla yksi perhosidonta luukku tulossa. Mutta sitähän te ette tiedä, koska tämä on joulukalenteri. Kaikki on hyvin hämärää ja tietämätöntä. Kaikki on uutta ja odottamatonta. Niin ehkä te näette sitten myöhemmin, tuleeko sieltä perhosidonta luukku, mutta kannattaa muuten tsekkailla näitä joulukalenterin luukkuja nimittäin. Saattaa olla, että siellä yksi sellainen saattaa olla. Ja tulevissa luukkuissa saattaa olla vähän myös kalastusjuttujakin, nimittäin uistivideoita, vähän semmoisia, että esitellään uistimia tai käydään läpi jotakin uistimien toimivuutta tai jotakin. Että kannattaa kyllä tsekkailla näitä luukkuja, jos vähänkin kiinnostaa, koska sieltä saattaa tulla näitä uistijuttuja kohta puoliin. Mä nimittäin tulin juuri viettämään joulumaa tänne Kainuuseen, ja se meinaa sitä, että mulla on nyt aikaa käydä just tuota uistimia läpi, mulla on aikaa käydä luonnossa, mulla on aikaa käydä joka paikassa. Ja nyt koulujutut on jo vähempänä. Vielä muutama kouluraportti pitää tehdä, joka vie tietenkin aikaa aika paljonkin, mutta ihan kohta saadaan taas kuvattua vähän enemmän luukkuja helpommin. Mutta ei siinä. Ilmoitusasia oli sen verran vain, että olen palannut joululomalle tänne Kainuuseen, ja ei siinä. Jatketaan ensi luukussa, ja se on. Moro!